Tässä minä, Tuomas, joka ikistä pelaajaa tällä SCP:llä. Mutta mennäänpä hieman ajassa taaksepäin. Olin rauhassa selaamassa YouTubea, kunnes eräs henkilö laittoi minulle viestiä. Suostuin tähän, koska he tarjosivat minulle pelin voimakkainta itemiä, eli Netherite upgradea. Mutta Edgarin tappamiseksi pitäisi keksiä suunnitelma, joten rupesin heti hommiin. Päätin rakentaa feikkibasein, johon pyydän Edgarin ja muut logaavat paikalle, kun Edgar on saapunut. Monen päivän odottelun ja suunnittelun jälkeen vihdoin Edgar saapui paikalle. Tulkaa nytte! Koittaa karata. Blokkas. Edgar kuoli. Numero alhaalla. Nice. Kuitenkaan valloitus ei loppunut tähän, vaan lähdimme seuraavaksi tappamaan Haravaa. Hei, miksi sä hakkaat sun teammateäs? No mä olin ollut oikeasti koko ajan Haravan tiimissä, ja tää koko hyökkäys oli suunniteltu Kauhaksin tappamista varten. Okei. No niin, nyt se video takaisin päälle. Vitibossi, miksi sä hakkaat mua? Tämä ei riittänyt meille, joten lähdin etsimään muita. Mä voin Moros ottaa- Laki. Hei, C-log kielletty. Slaki oli lähtenyt palvelimelta, eikä tullut takaisin vaikka pyydettiin, joten käytiin kostamassa. Tämän jälkeen huomasimme koko serverin olevan meidän perässä. Emme voineet muuta kuin odottaa. Muistakaa tilata kanava.